No niin, se olisi Zoikki täällä ja niin kuin huomaatte, nyt sitten ollaan taas aivan uuden pelin äärellä, eli Lord of the Rings, War in the North. Olisi nyt sitten tämmösen vähän pidemmän Let's Playn aika, eli koitan nyt jatkaa tätä Let's Playtä niin kauan kuin koneella riittää tilaa ja silleen, että monta osaa toivottavasti tulee. Ja mä nyt tästä oon kattelut tätä vähän, että valitsen tästä nyt tämmösen miekkaa kautta joutskarimiehen ja katsotaas. Joo, select. Yes. Joo. Tää on normaalilla tosiaan ja ajattelin tässä Witcher 2 aloittaa myös, mutta sitten pelasin sitä, niin FPS oli kyllä jotain niin kamalaa, että en sitten aloittanut ja katsotaan nyt tätä, että mä en ole noihin kontrolleihin perehtynyt yhtään, niin saatte nyt sitten meikäläisen mukana oppia tässä vähän, miten tätä pelataan. Ja tässä pelissä ainakin FPS näytti 60 tuossa menussa, että niin koivetaan nyt, että aika hyvin pelaa. Ja normaalilla se näytti olevan, eli single playeria. Ja tää tosiaan perustuu tuohon ja Lord of the Rings elokuviin, mutta kattelin noita trailereita ja semmoista, mutta katsotaas me sitten. Many songs have been sung and many tales told. The names of heroes like Gandalf the Grey, Aragorn the King and Frodo the Ringbearer are greatly revered, and rightly so. Yet Sauron's grasp stretched much further than the lands of Gondor and Rohan alone. And his forces might have done great evil in the north of Middle-earth, had a handful of heroes not stood in his path. Their stories, too, deserve to be told. Pay heed now to one such tale, which begins here in the town of Bree, just a few short days before Frodo arrived on his quest. Joo, tosiaan nyt sitten. Aika hienolta näyttää tää peli, mutta katsotaan sun sit vielä. Well met. And in company with Andriel of Rivendell and Farin of Erebor. An unlikely trio to find walking through the doors of the Prancing Pony. You were at Sarn Ford last I knew. Do you bear news from Har-Ballad? Yes. Grim news. I feared it would be so. Quickly, tell me what has happened, but keep your voices low. There are unfriendly ears, even here in Bree. 3 days passed. The guard at Sarn Ford was attacked by 9 black riders. Stand fast, rangers! We were overwhelmed, and the enemy passed into the Shire. This is worse than I imagined. I know these riders. It is from Mordor they come. Our folk could not hope to stand against the 9 together. How bad were our losses? Very bad. We tried to resist them, but they were surrounded by an aura of unnatural dread. There is more you should know. After the rout, one of the Black Riders met with an ally. A man of great malice and power. Agendour. As our master commanded, I have stirred up the orcs of the mountains. Even now, I have a force gathering amid the ruins of Old Fornost. Return at once and prepare your forces. We will have need of them soon. My orcs will be ready. These lands have known peace for too long. They will soon feel the Dark Lord's wrath. This Agendour has a force at foremost, that our position grows all the more desperate. But why all this force against the peaceful halflings?
It can't be the enemy sees them as a threat. I will say this much. There is a hobbit of the Shire who should be coming this way with a great burden. If it falls into the hands of the enemy, it will mean doom for us all. Now this hobbit is adrift on the road with enemies all around. I must find him before they do. And I need you to help me keep him safe. You are my chieftain. I will gladly do whatever you command. I'm a part of this now as well. Then we three are of one mind. How can we aid you? We must reduce the threat from the enemies gathered at Fornost. Travel there and do whatever you can to keep the enemy's eye turned towards you and away from the Shire. Perhaps we will have help in this task. Elladan and Elro here were in the north when last I heard. Any gathering of the enemy is certain to attract their attention. Good. You could find no better allies than the sons of Elrond, half-elven. I hope we meet. But with or without help, the enemy will be kept busy. We'll make sure of that. Joo, aika tommonen vaikuttava aloitus oli. Ja tosiaan niin mä pysyn hiljaa näissä alkujutuissa. Oli vähän alkulakia tossa, mutta ei se mitään. Oho, kauheita lagipiikkejä. Pitäisikö pienetä nyt settingsä vähän tosta? Kattelin, niin nämä kaikki maksimumilla, eli pistetään nyt mediumille sitten. Mediumille tästä. Ambitokulus. Mikäs täällä oli tää viimeinen? Mä katson tossa, toi oli motion blurri, niin sen voisi pistää pois. Joo. No, eli tosiaan peli täytyy aloittaa uusiksi joidenkin settingsien niinku käyttöön saamiseksi. Ja varmaan nyt taas käy sillä, että mä joudun aloittamaan tämän peli tosiaan alusta, että pystyykö tätä nyt sitten jotenkin. Toi näytti seivivät no äsken. Ei kun joo, nyt tää. No eipä tietenkään. Joo, eli tää Let's Play alkoi vähän heikosti, mutta tosiaan mä aloitan peli uusiksi, että sit niiden settingsejä pitäis mennä vähän pienemmälle ja sitten jatketaan, eli kohta back. Mä oon tota tunnin yrittänyt tässä etsiä ongelman ratkaisua ja nyt sitten asensin koko pelin loppujen lopuksi uudestaan ja katsotaan millä tää nyt toimii, että välillä tää pätki ja välillä ei, mutta nyt ei sitä ainakaan pätkiä. No tietenkin alkaa heti pätkiä, mutta ihan sama, en välitetä siitä. Koitetaan pelata niin paljon kuin pystytään ja nyt sitten eka challenge olisi niinku tietää, että minne ollaan menossa ja jos me puhutaan tälle herralle. Something tells me you're not in the market for a rake or shovel. Jaha. Eli tosiaan piti vähän aikaa pelata ennen kuin tai siis varmaan ongelma oli se, että pitää tavallaan pelata ennen vähän aikaa, niin sitten se lagi loppuu, eli joo. Mennäänkö me sitten tänne Fornostiin? Joo, eli nyt näyttää menevän aika hyvin. Että älkää ihmettelkö, jos näiden latausruutujen jälkeen alkaa ne sitten lagimaan vähän ja silleen, mutta tää näyttää ihan mielenkiintoiselta peliltä, että graffat ne ei mitään huippuluokkaa, mutta ei se tarvitsekaan, että musta hyvä peli on vaikka Super Mario, vaikka ei siinä olekaan mitkä hyvät graffat, mutta tää meni aika hyvää aikaa tää peli, koska mä katsottelin just tota leffaa tässä samalla ja tai siis eilen kattelin tuota kakkosraa tästä leffasarjasta. Joo, oli. Jos päästään nyt sitten tappeleen jossain vaiheessa, olisi ihan mukavaa. Niin, ja sitä, että jos haluatte, että mä vaihdan tuota tyyppiä, että tuossa on toi velho ja sitten toi miekka kautta joutskarityyppi ja sitten toi kääpiö, niin sanokaa vaan, jos tekee mieli, että mä vaihdan niin kuin jompaa kumpaa niistä. Mutta mä en nyt aluksi pelaa tällä miekkatyypillä, kun se on semmonen normaali valinta. Jahas. This is Fornost, yet I see no sign of the enemy. These ruins could hide a large army. We might even now be under the gaze of unfriendly eyes. Well, we came to provide a distraction for Aragorn, and what better way to do that than joo, ei näytä lagiva. Let's be about it. Mä kyllä foorumeilta luin, että joissain leveleissä lagia joissain. Creatures!
Joo, päästään taistelemaan. Joo. Aika mukavaa tää taisteleminen tässä nyt on, eli... Kun päästiin tosta lagista eroon, näitä ei varmaan mitään itemeä voi viedä. As the enemy is damaged. Kun mä kattelen, niin... Aha. Okei, kun katsotaan hyvin. Lore Master. Rika Cryers, level 4. Okei, eli pitää level upat sitten. Joo, joo. Lisää vihollisia. Tosiaan Spacesta menee tälle mukavasti pakoon noita vihollisia. Ei tarvitse ottaa noita hyökkäyksiä vastaan. Mikäs toi left alt plus left mouse? Jaha. Että tollenkin pystyy tekemään, joo joo. Joutskari on aina hyvä. Jaha, mä en oikein äly mitä tää toimii, mutta ihan sama. Okei, mä kuolen kohta. Täytyy vähän varoa. Koskaan mulla mitään potion ei. Noniin. Ihan mukava tämmönen peli, vaikka ne onkaan kovin hyvä näissä roolipeleissä. Ei se mitään. Oho. Mitäs helkkari? Oho. Sinne meni viimeinenkin health potion, niin pystyykö sitä käyttää uusiksi? Ei. Tää on kai mitä täytyy hakat sit nää. Ja tässä on power attackkin. Niinku ainahan mä voisin blokatakin tolleen. Joo, ihan mukava. Aika jännä tää peli. Kääpiö tulee tiellä. Jonkun jalanjäljet ainakin menee tänne, että kai niitä sitten seurataan. Mutta voisi tossa audio pistää musiikkia vähän pienemmälle. Joo. No niin, voitettiin ne sitten. Mä veikkaan, että tästä tulee aika pitkä let's play, jos
tän verran tota, täytyy näitä vihollisia hakata, mutta kohta voitais lopetella tää eka jakso ja koitan nyt tehdä näistä aika jotain puolen tunnin mittaisia. Puolen tunnin mittaisia tosiaan. Nyt sitten. Points of interest. Doorway. Oh. Oh. Is everyone unhurt? These ruins are not sound. We must find a way out of these pits. Jaha. No niin, nyt se laki tietenkin alkaa, kun menemmekin uuteen paikkaan. No, ei se kai se mitään. Tuolla nyt on jotain boksia, joka edes hajottaa sinne. Siellä ei näytä olevan mitään. Täällä tietenkin sitten on. Jaha. Mukavaa. These goblins are small, but deadly all the same. Vähän joutskarillekin löytyi käyttöä. Jaa, meillä tuli level up, no ei se kai se mitään. Ehditään käyttää ne sitten, kun ollaan taisteltu ensi vähän aikaa. Nyt vähän niinku paettais vaikka. Vähän sieltä tulee lisää nyt. Niin. No levellä taas up. Strength. Oh, vedetään noit. Skill points. Eli kolmosesta kun painaa, niin... Jaha, tommonen mukava. Loot items. Jaa, mukava. Oi ei. Jää tämmöses pikku jurus voi niinku hiilatittää vähän niinku. Sepä mukavaa. Ja sitten luutetaan nää, eli... Täällä hiiliä todellakin. Kuoletpas siitä. No
niin. No ne. Jaa, niin. Jos ne nyt loppuisi joskus, saisi sen saa puheenvuoroa tässä Let's Plays. Vaikka nyt onko se niin kauhean tärkeet. Ehkä mä menen vähän kauemmaksi ja vedän niinku noilla nuolilla. Niin. Headshot. Hoidellaan nähny ennen kuin se, sit, kun se gate on auennut. Sorry to put you to all that fuss, my friend. No niin, let's go. Mikä gate on avautunut? Tämä mukaan mukaan. Häh? Tää mikä on täällä päässä? Ei. Points of interest. Jaa, tämä gate. What creature could be making those cries? Voi ei. Tietenkin. Olennainen osa tietenkin näitä on näkivät boss fightit. Mitä järkeä? En tiedä. Voi ei. Mikä se hyökkää meitä kohti? Ei kai. Okei, hoidellaan se nyt taas kauempaa. Päähän. None left. Aha, find more ammo. Ammo. Woundy, woody and great work. Joo, vedetään strengthiin vaan tässä alussa. Skill pointsia meillä ei ole. Sit miekka. Mikäs meidän damage? Damage.
Otetaan tämä. Eikö, mitäs se nyt? Mites se nyt otetaan? No niin. Tää parempi miakka on hyvä näitä pikkuolioita vastaan, kun ne on niin pieniä, että kuolee nopeasti tämmöstä kovasta iskusta. Jaa, mä löysin jonkun Elfstone. Täytyy nyt katsoa, kuuluuko nää mun äänet ollenkaan tässä battlesku. No vois kyllä pistää niitä vähän pienemmällä. Ei saakeli mappi kuin settings out. No, jos mun äänestä nyt kuuluisi jotain ehkä. Jep. Oho, mitäs täällä on? Jahas, jahas. Ja chesti, chesti, chesti. Puskajussi on vähän vaikea mätki, kun ei sitä näe. Katsotaanpa. Open chest. Mitä? Ja on, että lintu opnaa noin nähtävästi. Jes. Vihdoin, joku on meidän puolella. Toivottavasti me päästäis lentää tuolla pikku meidän ystävällä. Hei, come on! I thank you, friends. Without your timely arrival, my death would have been slow, but certain. No need for thanks. We are happy to cheat the goblins of their sport. But who are you? I am called Belleron. My home is in the Misty Mountains, and I serve Gwaihir, Lord of Eagles. Who is it I have to thank for my rescue? I'm Eridan, one of the Dunedain of the North, and my companions are Andriel and Farin. Then I am indebted to you, Eridan of the Dunedain, and to your friends. Nos. What brought you here to Fornost? I often range far across the lands of the North, gathering news for Gwaihir, my lord. When I saw activity here in long-abandoned Fornost, I grew curious and flew low. What did you see? Goblins and other foul folk are working within the ruins. They appear to be preparing for war, building siege engines and stockpiling arms. Did you see any sign of the one who leads this force? I saw a tall man, heavily armored. The goblins obeyed his commands. Who he is, I cannot say, but he had an aura of menace, like one tainted by the shadow. Toivottavasti mä en pääs lentelemaan tuolla, koska mä halusin arkun sisällä. You know this man? He is a servant of the Dark Lord. We must find him and destroy him if we are able. I will assist you, but it would be perilous. The enemy has positioned war machines upon the inner wall. They limit my ability to fly freely. If we could reach the top of the wall, we might be able to destroy the machines. Beyond those doors, you will find a passage and stairs leading up to the wall. The machines are certain to be heavily guarded. We have little chance of surprising the goblins with but one way to approach. I will take to the air and draw their fire. If we are fortunate, that will allow you to gain the top of the wall and observe. Let's go. Very well. Let's go. Yes. Nyt sit saakeli se arkku. Decorative plate. Silo scepter. Mikäs damage tuolla on?
tää parempi. Näin kyllä tää paras. Joo. Eli tota noin. Where we go? Täällä ei tosiaankaan mitään, eli make your way. Ei tuo joo kyllä tikkaat. Tänne varmaankin sitten. Jaha, täällä on mukava chesti. Forge crossbow. Elfstone. Täältä ei mitään luulta, vaan pääsen jatkaa. Ei. Katsotaan nyt vähän noita meidän... Ei kun juu toi kyllä päälle. Wrong class. Jaha, pitäisikö mun sit tuo toi saakeli örkkymönkki näille. Joo. Maybe we jatkaa matkaa. Mutta jo tuota, tää jakso voisi nyt ensimmäinen osa tätä Let's Playtä. Ehkä veny vähän liian pitkäksi, mutta ensi jaksossa sitten jatketaan, eli seuraavassa osassa. Se on moro.